Tänään koitaan saada kuhaa. Ai vitsi! Veikkaan, että mä lähden näillä neljällä. Ui saakeli! Mikä toi on? Se kävi. Näistä anteeksi ei kannata tehdä mitään hirveän äkillisiä liikkeitä. Mä oon kehitellyt päässäni tällaisen taktiikan kuhalle ja isolle ahvenelle. Morjesta päivää! Tänään on taas vähän pilkkihommia luvassa. Kevät on edennyt aika lailla ja ollaan kohta huhtikuun puolella. Kävin tossa jäällä tai merenjäällä kokeilemaan pari päivää sitten ja oli jäätilanne sen verran heikko, että meikäläinen ei enää merelle mene. Se oli pari kairan pyöräytystä, oli kovaa jäätä ja sen jälkeen joku ehkä 20-30 senttiä sohjua, että kyllä se olisi nyt kestänyt vielä, mutta jos on joku sula tai tollanen virtapaikka, niin ei olisi kyllä varmastikaan kestänyt, eli ei ole enää turvallisesti meikäläinen turhia riskejä ottaa, joten siirryttiin tänne sisävesille. Ja mä oon eräällä järvellä. Tänään koitaan saada kuhaa. Tai jotain muitakin petokaloja. Mä tossa on nyt viime aikoina koittanut saada isoja ahvenia, en ole onnistunut siinä, mutta onnistuin saamaan yhden hauen, joka oli ihan mielenkiintoinen sivuosuma. Ui saakeli! Nyt on iso! Tää on hauki. Nyt on iso! Siis mikä tää on? Huhhuh! Okei. Kuvittelin hetken, että se oli iso ahven kiinni, mutta aika kivat rallit antoi. Joten tänään kalastaa kuhaa. Se iso haittaa, jos se iso ahvenkin tänään tulee. Mutta tällainen tämän päivän gameplan. Mä oon täältä vesistöstä saanut yhden kuhan, joten niitä todistusti täällä on. Mulla ei ole sen puolin hirveästi hajoa, että kuinka vahva se kuha kantaa. Yhden kuhan on aikaisemmin saamaan. Kai täällä nyt toinenkin ainakin on. Tässä käppäilen tonne pelipaikoille, mitkä mä löysin viime kerralla, niin pikkuinen kävelymatka, kävellään sinne selän yli ja lähdetään tonkimaan. Kalastaa varmaan aika paljon monipuolisesti eri alueita. Mä laitan vähän syvyyskäyrää ja kaikkea muut infoa näistä paikoista, mä kalastan, niin pystyttekin teki seuraamaan sitten messissä. Voitaisiin testaa tähän alkuun, että kuinka paksua jää täällä on. Se on ainakin tähän vuoden aikaan hyvä testaa aina, jos on uudella tai entuudestaan tuntemattomalla vesistöllä, niin tehdään pieni jäätesti ja jatketaan sen jälkeen tonne eteenpäin. Siis on täällä jäät varmaan joku, mitä mä sanoisin, lähemmäs 60 senttiä. Kyllä toi kaira meidän suppaa tonne. Taas tulee hikinen päivä, pääsee vähän reenaa. Ojentajat tykkää ja olkapäät. Eikö tässä muu auto, kun alkaa kairailee. Ruvetaan etsiä kalaa. Jaa, mitäköhän sitä laittaa siimon päähän? Kuhalle kansi kokeilla vähän eri juttuja. Eri värejä vaihdella vähän aktiivisemmin. Normisti. Veikkaan, että mä lähden näillä neljällä. Tässä on vähän värikästä. Sitten on vähän tollasta luomua. Veikkaan, että nää 4 vie mut aika pitkällä. Ainakin toivotaan niin. Siinä on joku iso... Ai vitsi! Mikä toi on? Ai saakeli! Se kävi! Mikä toi on? Siinä on muutama niitä. Mitä noi on? Kuhaparvi? Oisko? Nyt se nousee taas. Saakeli. Mikäköhän siinä on? Se käy tärppii tuon mun pystypilkin varmaan noita toukkii tuolta. Tekis mieli kokeilla morrilla, mutta mä päätin, että tänään mä en lähde mitään morrikokeiluja tekemään. Tänään me kalastetaan vain ja ainoastaan kuhaa, isoja kaloja. Okei, mua kiinnostaa liikaa. Pakko testaa morria nyt ihan sama. Papuka ja morria, pari toukkaa, katsotaan mitä siellä on. Tai ottaako ne edes tähän komboon? Jos mitäs nyt veikkaa, niin ne on jotain isoja särkiä tai ehkä lahnoja. Se oli kyllä ison kalan tärppi, se on aika niinku sellainen painava tömäytys. Kyllä ne kaijuskin näytti aika hyviltä.
Siellä on. Katsotaan innostuuko. Siellä on nyt enemmän niitä. Onkohan noin ne samat? Nyt siinä on joku päällä. Ai. Noniin. Ei tää ihan pieni oo. Noniin. Sehän se oli. Kunnon megasärki. Mulla on jotenkin ollut kokemuksia tällaisista särkistä aikaisemmin. Ne antaa aika tömäytyksen. Mä oon kehitellyt päässäni tällaisen taktiikan kuhalle ja isolle ahvenelle. Että mä yleensä kairaan 3 reikää. Riippuu vähän jäätilanteesta. Täällä on nyt sen verran paksua tuollaista raskasta, ei oikein terät puret tohon noin. 3 reikää on sillä aika maksimi, sen jälkeen rupeaa hapottaa sen verran, että siinä ei ole mitään järkeä. Mutta 3 reikää kairataan ekaksi. Sitten mä menen ekalle reijälle. Mä oon siinä aika pitkä. Sanotaan 10, vähän reilu 10 minuuttia. En mä katso kellosta, se on sisäisen kellon mukaan, mutta about joku tollanen 10-15 minuuttia. Koska mä ainakin uskon, että toi kairaus pelottaa niitä kaloja. Mittakuhat, isommat kuhat ja isommat ahvenet. Ne on kyllä ja säikkyi kaloja. Moni, joka kalastaa live-luotaimilla, on tätä tullut sanomaan mulle. Ja niiden kanssa on keskustellut. Kaikki on tehnyt sitä samaa havaintoa, että isommat kalat tosi usein väistää. Että jos sä koetat poraa, jos sä livellä näet sen kalan ja sit sä menet poraa suoraan sen päälle reijän, tosi usein isompi kala lähtee suoraan alueet menemään. Joten tää on vähän sellainen sekoitus, tää mun tyyli malttia ja paikkojen niin koluamista vauhdilla. Eli eka reikä 10-15 minuuttia. Et sit siinä ajassa, kun sä oot ollut siinä ekalla reijällä, niin ne muut reijät ehtii rauhoittua, etkä sä suoraan aina kairaa ja tavallaan aloita nollista sitä kalan paluuta sille alueelle. Et ne 2 muut reijät on sit siellä venailemassa ja sun on hyvä mennä sit sinne sen jälkeen, kun eka reikä on kalastettu. Ja sit ne 2 seuraavaa reikää mä kalastan ehkä vähän nopeammin, koska siinä on just se rauhoittumisaika ollut. Mulla kävi tuolla kaijussa joku kurkkaamassa. Mut siis joo, ne seuraavat reijät mä käyn vähän nopeammin läpi, koska ne on ehtinyt rauhoittua pidempään. Ja sitä kautta todennäköisemmin se kala on tullut siihen alueelle ja mahdollisesti sit iskee nopeammin pyyntöön. Eli täällä mä koitan niinku maksimoida sitä, että mä pystyn koluu kuitenkin mahdollisimman ison alueen, jos etsitään uutta aluetta tai uudelta alueelta kaloja. No musta tää on aika hyvä tyyli tällä hetkellä. Tästä mä tykkään. Joten täällä mennään tänään ja kun ollaan katsomassa tosi iso alue tai mulla ei ole sellaista tiettyä hotspottia. Mä sain sen yhden mittakuhan ja mä tiedän sen paikan, mutta ei se nyt kerro mitään. Menee tosi pitkä aika, että sä opit tuntemaan sen mestan, niin ei toi 1 reissu ja 1 kuha kerro oikein mitään. Joten käytännössä nollista aloitetaan. Totta kai me käydään siellä ja tutkitaan sitä aluetta. Mutta käytän tätä samaa myös isoille ahvenille, että musta toi on hyvä kuulen taktiikka. Mitä mieltä te ootte? Kertokaa ihmeessä, jos tuossa on jotain parannettavaa tai on teidän mielestäkin hyvä taktiikka. Saa käyttää. Ui saakeli, nyt on iso. Nyt onks kuha? Ei hitto, sitä on hauki. Taas on iso hauki. Wow. Sellainen. Sellainen. On toi reilu kilo varmaan. Ja kivat väännöt antaa tällainen. Harmi ettei ollut kuha. Vapautaan se nopea. No niin, nice. Ai että oli kyllä kiva saada tulla vähän parempi kala. Nyt on ollut sen verran hiljasta tää päivä. Tai aamupäivä, että tekee hyvää.
Vähän toivon kyllä, että olisi ollut kuha. Ei voi mitään. Itse tarppi oli kyllä kova. Kunnon tömäytys aluksi. Mä olin, että okei, come on, kuha. Sitten kun sitä rupesi nostaa sieltä, sitten rupesi vääntää vastaan tossa jään alla. Pari syöksyä, niin sitten tajus kyllä, että ei oo kuha. Ei oo kuha. Varmaan joku tosi iso kuha tekisi tällaisia syöksyjä, mutta kaikki kuhat, mitä mä oon tähän mennessä hitto, mulla on kala kiinni. Noniin. Sieltä tuli tollaan aika mokava särki. Noiko ne oli, ketkä tossa kiusas mua? Joo. Mut tuntuu, että kalat on nyt aktivoitunut tai sitten me löydettiin se kalapaikka, koska tuolla aikaisemmin koko päivänä ei oikeastaan näkynyt hirveästi mitään kaloja, ei edes pieniä, vaikka mä oon käyttänyt pystypirkki-toukko-komboakin, millä kuhuja tulee ihan hyvin, niin on ollut tosi hiljasta, että joko se on nyt se, että iltapäivä ja tähän valon muuttuminen aiheuttanut, että rupeaa syömään, tai sitten mulla on vaan löydetty se kalapaikka. Mä en ole tämän tyyppistä vettä vielä kalasta, mutta tässä on noin 6 metriä. Tässä on tosi syvä alue tässä vieressä, jotain, onko tässä 13 metriä tuossa keskellä. Ja tää on sen syvän niin kuin pääty, missä rupeaa pikkuhiljaa nousemaan tonne matalaan. Niin tässä on nyt kalaa selvästi. Okei, tässä on nyt varmaan isoja särkiä alla, koska ne on aika paksuja noi kaijut. Ja mä sain tosta ton särjen. Tää nyt menee vähän mielenkiintoiseksi. Aamupäivästä ei ollut kalaa ollenkaan, nyt kaloja näkyy aika hyvinkin. Ja petokaloja löytyy, sit niille sopivia syöttikaloja. Taitaa olla ihan just siellä, missä pitääkin, missä ne kuhat löytyy. Pysytään tässä varmaan nyt loppuilta sitten. Tää on aika iso tää perä, niin tässä riittää kyllä koluttavaa. Nyt toivoa tuli taas. Pitää taas koiraa pari reikää. Ui. Siinä oli kuha kiinni. Ai vitsi! Olikohan noi kuhia? Kävi kyllä tosi ahnaasti kiinni tasuri, et en mä tiedä mitä ahveni. Hyvät tarpit oli, hitto soiko. 2 kertaa vielä. Kuha! Jumaleissani. Vähän oli kamera myöhässä, mutta se on alamittainen valitettavasti. Joudutaan totta kai vapauttaa se. On muuten oikeesti iso kala sitten tossa pilkin päällä. Tää on ihan varmasti mitallinen kuha tai sitten tää on isompi hauki. Vaikea sanoa merkkiä, mutta nyt on iso kala oikeesti pilkin päällä. Näistä anteeksi ei kannata tehdä mitään hirveän äkillisiä liikkeitä. Ainakin jos se on kuha, niin kannattaa vaan ottaa iisisti ja pitää pilkkiä mahdollisimman paikalla. Tai värisyttää ihan pikkasen. Ei, se lähtee pois. Okei, tässä vaiheessa kannattaa tehdä sitten ehkä joku isompi liike tai joku koittaa saada se backiin, mutta harvemmin ne ottaa, jos ne hylkää sen. Uutta viehettä pitää kokeilla. Niin. On se kuha. Kato, taas vähän alamittainen vaan. On se pieni kyllä.
Tää on kuin maailman pieni. Siis... Kuha! Ei oo todellista. Sitä mä en oo ikinä saanut näin pientä kuhaa. Ei oo todellista. Nää on kyllä ahnaita pikkukuhia. Tuolla on 70-senttinen tasuri. Siihen naulas ja kovaa. Alkaa olla kotilähdön aika. Saa nähdä olikohan nämä talven vikat pilkit, tai ainakin pilkkivideo. Kommentoikaa ihmeessä, haluatte nähdä lisää pilkkivideoja. Meitsi voisit tehdä, jos todella moni niitä haluaa. Mutta. No oli tää ihan siinä mielessä kiva, että kyllä niitä kuhia löytyi, mutta vähän ärsyttävän alamittaisia. Olisit antanut yhden ruokakalan messiin. Ei voi mitään. Tällä kertaa ahti oli tolla päällä. Mä annoin kaikki, niin se riitti tällä kertaa tähän. Mut hei, muistakaa laittaa myös kanavatilauksia, jos tykkäät näistä videoista ja katsotaan millaisen videon äärellä seuraavan kerran nähdään. Se on moro!